Florida. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ajassa 18. Sekuntia hoikon, ensimmäinen maalin tekijä numero 36. Thank you.
Thank you.
assisted by number 7, Ben Hooker, and 37, Robin Burke. Ajassa 2.41.40. Kaunissa ja toinen maali. Maalintekijä numero 12, Riemi Rakkolainen. Sijoittaja 20, Hohtia 50. Maalintekijä Riemi Rakkolainen. Ajassa 22.22, Karhu Kissa 5, Jere Kivinen 2 minuuttia, syy kannutus.
player number 43, Oskari Upriainen, and assisted by number 17, Alpo Suutarinen, and the number 7, Turbo. For player number 2 minutes for FC Bidikan for player number 5. Thank you.